Tammikuun 28. päivä, minä tiedän paremmin. Silloin Jeesus sanoi heille, tänä yönä te kaikki loukkaannutte minuun. Sillä kirjoitettu on, minä lyön paimenta ja lauman lampaat hajotetaan. Matteus 26 ja 31. jae. Jeesus sanoi, että kaikki hänen opetuslapset hylkäisivät hänet. Lämmin sydäminen, impulssinen Pietari tiesi kuitenkin paremmin. Ei, Herra, hän vastusteli. Vaikka kaikki loukkaantuisivat sinuun, niin minä en koskaan loukkaannu. Matteus 26.33. Hän oli tehnyt vastaanlaisen virheen silloin, kun Jeesus oli sanonut, että hänen täytyi kärsiä ja kuolla. Pietari oli tuolloin huurahtanut, Jumala varjelkoon, Herra älköön se tapahtuko sinulle. Matteus 16.22. Kummassakin tilanteessa Pietari epäili Kristuksen sanoja. Mikä on aina merkki vaarallisesta synnistä, hengellisestä ylpeydestä? Käärme kysyi Eevalta, onko Jumala todellakin sanonut? Ensimmäinen Mooseskirja 3 ja 1. Houkutus epäillä tai olla luottamatta Jumalan sanaan on aina ollut paholaisen pahimpia aseita. Uskovanakin epäilemme usein Jumalan sanoja, vaikka Jumala on varoittanut meitä. Monet silti leikkivät sukupuoliasioilla. Eräs ystäväni, joka käy paljon sielunhoidollisia keskusteluja nuorten kanssa, sanoo, että suurimmalla osalla heistä on ongelma tällä alueella. He ovat epäilleet Jumalan sanoja ja lähteneet kulkemaan omaa tietään. Vaikka Raamatus on lukuisia spiritismista koskevia varoituksia, monet harrastavat salatieteitä. Näin tehdessämme sanomme oikeastaan Jumalalle, olet sanonut näin, mutta me tiedämme paremmin, teemme miten itse haluamme. Ehkä tässä on varoitus myös pitempäänkin uskossa olleille. He ehkä epäilevät jotakin Jumalan sanan kohtaa siksi, ettei se ole koskaan toteutunut heidän omassa elämässään. Päättelevät, että ettei se voi toteutua koskaan. Meidän kaikkien on varottava hengellistä ylpeyttä, joka epäilee kaikkia Jumalan sanoja. Myönnän sinulle, Herra, etten tiedä tätä asiaa paremmin kuin sinä. Mikä on lääke hengelliseen ylpeyteen?